Leaderi Desktop Lt on osa Leaderi-projektipankkia. Se mahdollistaa markkinoiden nopeimman ja vaivattomimman pääsyn projektipankkiin. Ohjelma toimii suoraan USB-muistitikulta eikä vaadi erillistä asennusta. Aseta vain USB-muisti työasemaan ja muistitikulla sijaitseva ohjelma ottaa yhteyden projektiisi. Ohjelma avaa sinulle suoraan suunnittelunäkymän hakemistorakenteen. Voit avata dokumentin vaivattomasti valitsemalla Avaa tiedosto. Dokumenttien lisääminen ja päivittäminen on erittäin vaivatonta. Valitse vain valikosta Lisää uusi tiedosto ja valitse mitkä tiedostot haluat lisätä. Leaderi-projektipankki pystyy lukemaan Excel-piirustusluettelosta dokumenttien tiedot ja täyttää dokumenttia koskevat tiedot puolestasi. Dokumentit ovat välittömästi koko projektiryhmän saatavilla.